Nykynuorison lempitansseja ovat disco, jytä ja beat-tanssi. Niin kuin samaan yhtä aikaa polvet. Täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin. Joo, tässä pysyy ihan kondiksessa. Paikat vetränä, hirveä hiki. Joo, toimisikohan tää selkävaivojen hoidossa? Nimittäin meillä kaikilla suomalaisillahan on selkäsökönä. Onks Terolla? No ei onneksi ole, että kyllä tää kehon huolto on pelannut tähän saakka ainakin. Jaa, musatkin loppu. No hyvä. Aika monella selkä kuitenkin on aivan shaissana, mutta selkävauvojenkin kanssa voi kuitenkin selvitä. Siis mä rakastin aerobikkia ja mä saatoin käydä 5-6 kertaa viikossa ja olla 2 tuntia peräkkäin. Treenasin niin kovaa, kun aina kropasta lähti irti. Ja sitten yhtäkkiä mä olin siinä tilanteessa, että mä kaupassa mietin, että voinko mä ostaa vissyn vai ostaanko mä maidon, koska mä en saa molempia raahattua kotiin. Ensin mä harrastin sitten mä harrastin tätä. Niin, tästä ei ihan hirveästi kai mihinkään liikuta. No kyllähän tää vähän rajoitti sosiaalista elämää, että aika monta reissua jäi tekemättä, mutta toisaalta kovin montaa TV-ohjelmaa ei jäänyt näkemättä. Alaselkäkivut on tavallinen vaiva, josta kärsii 80 aikuisesta jossain vaiheessa elämää. Niin kauan kun kivusta ei kärsi, ei aihekaan välttämättä kiinnosta, mutta kun kivut iskee, niin tiedolle on kova tarve. Kyllä. Satu Väisänen kärsi yli 10 vuotta alaselkäkivuista, joihin ei löydetty yhtä selkeää syytä. Hän on koonnut kokemuksensa kirjaksi, jonka nimi kuvastaa kipujen sävyttämää aikaa, Selkähelvetti. Se tieto on hirveän hajallaan. Kaikki asiantuntijat on asioista eri mieltä. Tarvittiin tämmöinen kirja, joka on tehty potilaan näkökulmasta. Ja mä toivon, että joku muu voi oikaista ja säästää paljon aikaa ja rahaa. Miten sä selvisit? Mitkä oli niitä tärkeimpiä seikkoja? No varmaankin sisu ja sinnikkyys. Ja huumori tietenkin auttaa myös. Osana kuntoutumista fysiatri suositteli Sadulle uusia, selkäystävällisiä liikuntamuotoja. Kyllähän mä ajattelin, että älä nyt tapa naurua. Tai itse asiassa, jos tää on ainoa vaihtoehto, niin tapa vaan. Toipumisessa auttoivat muun muassa fysioterapeutti, osteopaatti ja urheiluhieroja. Ihmeparannusta ei kuitenkaan kannata odottaa ulkoapäin. Niin kyllähän mä pitkään toivoin ja ajattelin, että löytyisi joku taikatemppu, että esimerkiksi leikkaus. Ja sitten sen jälkeen mä voisin jatkaa samaa riuhtumista. Mutta ei siinä sitten niin käynytkään, että tavallaan se koko identiteetti muuttui siinä. Miten sä näet psyyken mahdollisen merkityksen tällaisten pitkäjatkuiden kipujen syynä? Kyllähän kaiken järjenkin mukaan stressi vaikuttaa kroppaan jo ihan niin kuin lihasjännitysten kautta, mutta sitten siellä voi olla myös kaikkia patoutuneita tunteita. Ja sitten myös se, että kun se kipu iskee, niin sittenhän se vaikuttaa sinne pääkoppaan. Kyllä siihen sitten yleensä niin omien kokemusten mukaan tarvitaan sekä sitä psyykkistä että fyysistä hoitoa. Mun mielestä ihmisten kannattaisi ihan rohkeasti lähteä kokeilemaan erilaisia hoitomuotoja. Kyllä se apu voi löytyä ihan yllättävistäkin paikoista. Se sanotaan, että älä naura sauvakävelijöille. Sauvakävely vaatii pokkaa, mutta tää vaatii kyllä myös kovaa kuntoa. Hei, Satu! Keskikehoa huoltavia lajeja, kuten pilatesta ja joogaa, suositellaan usein selkäpotilaille. Tämä on kyllä ihan mun lemppariliikettä. Mäkin olen oppinut sen, että kun mulla menee helposti notkolle, niin sitten vetääkin lantioon vähän sen suppuun ja hartioita taakse. Ja tällä hetkellä selkä on tosi hyvässä kunnossa, mutta kyllähän sitä koko ajan täytyy jumpata ja koko ajan täytyy pitää huolta. Kyllähän tämä on koko loppuelämän pituinen projekti. Ja oma aktiivisuus on tosi tärkeää. Jos fysioterapeutti antaa semmoisia tylsiä liikkeitä, niitä pitää nytkyttää siellä olohuoneessa ja sitten voi ehkä joutua miettimään uudestaan, että mitä sitä pystyy harrastamaan, työolosuhteita, ehkä ihmissuhteitakin, että mitkä on niitä kuormittavia tekijöitä. Vaikka tuossa nyt vierähti muutama vuosi, niin en mä ole jäänyt katkerana miettimään niitä vanhoja.
Ainakin tuo kipukynnys on sen verran korkea, että ei ihan pikkusista valita, että tämmöinen niin kuin tatskan tekeminen, niin se tuntuu semmoiselta hyttysen pistolta, että Siis puolet suomalaisista istuu suurin piirtein 6 tuntia päivässä. Tämä on ihan järkyttävää. Niin. Ja tietysti selän aineenvaihduntahan lakkaa heti kun istahtaa. Mitenköhän paljon me istutaan varmaan? 12. Niin justiin. Mutta siis vähintäänkin kerran tunnissa pitäisi sitten näin. Niin. Niin, Tero, sä oot kehonhuollon ammattilainen tietysti tanssijana ja koreografina, niin mikä on sun selänhoitovinkki? No siis periaatteessa monipuolinen liikunta ja tavallaan sellainen ikään kuin oman kehon kuuntelu.